lähtee nostamaan seuraavaa. Viime ottelussa Kemees teki 2 maalia Ilvestä vastaan. Ja sitten vahvasti tulee vastaan. Sieltä Ben Thomas ja hänen niskansa yppää puolestaan. Jeff Flatt ja toivottavasti ei nyt Joakim Kemeli osu pahemmin. Ja siellä sitten nyrkitkin alkavat heilua tilanteessa. Kasimir Jürgensson siellä Tapparasta vääntämässä. Kemel samalla ilman kypärää menee vaihtoaitioon reunalle vetämään hieman happea. Kemel kuskasi sitä kiekkoa alueelle sisään ja kova tärsky. Siinä sattuu sitten Tappara päädyssä Kemelin hyökätessä. Kemel lähtee raahustautumaan vaihtoaitio puolelle. Ja siinä tosiaan tunteet kuumenivat tilanteen päätteeksi. Ben Thomas oli se pelaaja, joka oli pysäyttämässä Joakim Kemelin menoon. Ja sitten tästä jatkotoimista puolestaan JYP ottaa rangaistuksen. Jeff Flatt, tässä nyt tämä tilanne uudestaan. Ja taitaa olkapää osua siinä tilanteessa, kovavauhtissa tilanteessa. Kasvojen seudulle Joakim Kemeliä. Tuomaristo vielä kapteenien kanssa keskustelemassa tilanteesta. Eli tässä vielä tuo Kemelin nousu uudestaan tuota kaukalo toiselta puolelta. Todella kova tärsky saa JYPin nuori pelaaja tilanteessa. Jää sinne vaihtoaitioon. Ja sitten jatkotoimista Jeff Blatt saa rangaistuksen. Rautakorpi kyselee Juani Luomaaholta tilanteesta. Nyt ottaa kyllä myös kierroksia JYPin päävalmentaja Jukka Rautakorpi tästä tilanteesta, ja niin ottaa myös kotiyleisö. Tässä on sitten ne jatkotoimenpiteet. Se ei ole tämä Wittgren jyrkisvääntö, vaan se tässä tolpa takana oleva vääntö, mistä puolestaan jäähy tuli JYPin Jeff Blattille, joka Ben Thomasin kimppuun hykkäsi tilanteessa, ja naama on pikkasen jopa auennut tuossa rajussa tärskyssä JYPin nuorisotähdeltä.